aivan uskomaton nettihitti. Siis tällä hetkellä yli 8 miljoonaa ihmistä ympäri maailmaa. Muun muassa jenkkiläiset Hollywood-tähdet on latailleet tätä videota, jossa meidän seuraava vieraamme puhuu niin sanottuja pseudokieliä. Se tarkoittaa suomeksi sitä, että hän ei varsinaisesti puhu näitä kieliä, mutta hän saa ne kuulostamaan aivan aidolta. Hän on uskomaton lahjakkuus. Katsotaan pätkä, mistä tässä koko videossa on kysymys. Olet maseksimas puska juurel. Ma ütlesin ka taseksimies on karva korma akkaral. Il ja skardjuska, ka drupailui blakava snažnjuru. Minja karal karbo kalal ja diskimirin sambode. Bonsoir. Chaketor le boule son sabode 80. Quel est bon entre eux, Jaski Monard, chez le Podimont? Mangiorno, prati, solla, vire, to putta pesca, madra solla. Aivan uskomaton lahjakkuus. Ja nyt ensimmäistä kertaa televisiossa ikinä. Lämpimästi tervetuloa, Saara-Mari Forsberg. Susta on kohuttu siis koko viikko. Joo. Mut kuka sä olet? Mistä sä tupsahdit? Mä oon pieni tyttö Pohjanmaalta. Mm. Mun nimi on Saara Maria Forsberg. Mm-hmm. Ja mä olen itseni etsiä. Tälleen lievästi sanottuna, joo. Mut siis sä oot etsinyt itseäsi muun muassa huomaamalla jossain vaiheessa, että sä osaat puhua kieliä ihan käsittämättömän lahjakkaasti. Siis puhua kieliä. Niin, puhua siis esimerkiksi tällaisia pseudokieliä. Milloin sä huomasit tämän taidon itsessäsi? Siis itse asiassa pseudokielien puhuminen ei niin kuin ole se taito, mikä mulla tavallaan on. Tai siis ainakaan mä niin kuin en näe sitä silleen, että se oli vaan semmoinen hassu pikku idea, minkä mä sitten päätin laittaa sinne YouTubeen hetken mielijohteesta. Ja mulla on lähinnä ehkä sitten se niin kuin se taito siinä, mitä mä ajattelin, on ehkä sitten niinku näiden aksenttien ja tällaisten niinku dialektien vääntely siinä, että et silleen mun mielestä joo. Anna joku esimerkki. Siis sä puhut esimerkiksi sellaisia kieliä, joita monet meistä osaa, mutta sä osaat täydellisesti aksentin. Esimerkiksi Amerikan aksentin, Australian aksentin ja brittiaksentin eron. Niin miltä ne kuulostaa? Jenkkiaksentti? Well, I don't know, man. It's like totally, I just speak this like English with this sort of kind of a American accent. And I can actually do several American accents, but okay. This is just the... Okei. Mä laitan vähän etelävaltiota. Well, I don't know, man. I just used to live in Texas, so that's pretty much what I do. I'm from Texas, man. No, miten sitten esimerkiksi siis Australian aksentti? I've also never been to Australia, but I just kind of like to play around with the accent, because I don't know, it's kind of edgy and nice. I like it a lot. So. Okei. Okay. Vielä yläluokkainen brittiaksentti. But my darling Catherine, you should never underestimate the power of manipulation. Ja sit sä lataat tämän videon YouTubeen ihan omaks huviksesi. Joo, siis ihan niin kuin kokeellisesti silleen vaan. Katsoit, ketään kiinnostaa. Ihan silleen tolleen hetken mielijohteesta. Ja se saa ensin muutamia latauksia. Sitten sä huomaat, että se on saanut 10 000 latauksia. Okei, varmaan ekarajapyykki, sä huomaat, että se on saanut 100 000 latausta. Mitä sä mietit silloin? Siis mä mietin, että hitsit, mä en osannut odottaa tätä siis todellakaan. Siis se oli niin siistiä huomata, samalla myös pelottavaa, koska mä oon niin pieni ja herkkä ja haavoittuvainen, mutta joo. Mutta sä oot saanut älyttömästi tarjouksia sen jälkeen. Joo. Kerro hulluin tarjous, mitä sulle on tarjottu? No esimerkiksi yksi semmoinen hauska tarjous oli lähtee meksikolaiseen appelsiinimehu-kampanjaan mainokseen. Se oli mun mielestä tosi hauska. Ja siitä mä sain kans tämmönen yhdysvaltalainen rommivalmistaja, joka olisi saanut tosi kovan dealin, mutta se nyt ei ehkä olisi ollut ihan hyvää PR:ää se sitten. Niin, ja sitten no oli joku semmoinen dokkari, mua pyydettiin, että jos mä haluaisin muuttaa Ibizalle tekemään töitä. Siis ne on kaikki tullut tässä parissa viikossa. Siis ne on kaikki tullut tässä, ja niitä tulee oikeasti siis monta päivässä, ja siis se on aivan hullua, siis ihan crazy, ja mä oon vieläkin aivan sekaisin. Mut sulla on managereita nyt, tässä ajassa on tullut jo, se on ihan hyvä, että on tullut pari manageria, mutta siis että minkälaisia rahasummia ne tarjoaa? Nyt sun kannattaisi rahastaa ja tehdä itseasiassa miljonääri. Niin. No me ollaan vähän niin kuin katsottu nyt sit niitä parhaimpia, ja yritetään seuloa sit niistä semmosia niin kuin järkevimpiä, mitkä on niin kuin tällaisen PR:n kannalta silleen niin kuin edullisia ja silleen, miten tämän saisi silleen kätevästi rakennettu ja saatu tästä jotain silleen hyötyä irti kans. Vedäpä vaikka ranskaa. Que veux-tu, je suis fan de toi, mon carne babli, quand je te vois, je que je suis boite dans trop d'ivo, les moins sains, je dis boite, voilà. No,
miten esimerkiksi ruotsi sillä tavalla? Se on tietysti hankalaa, kun se on yksi sun kielistäs, siis äidinkielistäs, tai sun isäskieli. Mutta osaatko puhua semmoista pseudoruotsia, missä sä et oikeasti sano mitään, mutta se kuulostaa riikinruotsilta? Alltså för hjärtalands skulle få det du så om jag tissar tjuta vad de har låtit föra. Så jag säger ju ingenting. Det är ju lite svårare för mig att som, vet du. Ja. Niinpä. Ja. Förstår mig. Ja. No entä nyt erittäin tärkeä asia, Venäjä. Sitäkin sä osaat. Поздравляю с свободой, что все золоты рубались за рыж. Кожу зиму тоже с одеврой, лапки чего взяла. Бердикла бы Тимозио, ты ж те забыла. Mutta tämä kuulostaa, nykyaikana ihminen on niin epäileväinen. Aina ajattelee, että tämä on jonkun ison organisaation järjestämä markkinointitempaus. Niin pitääkö tämä oikeasti paikkansa, että olet esimerkiksi ihan vähän aikaa sitten vielä kaupan kassalla töissä ja sä aloit ihan oikeasti vaan tehdä näitä huviksessa? Siis erittäin hetken mielijohteesta huvikseni, itsekseni kotona aivan niin kuin indie-meiningellä. Siis ei ollut mitään tarkoitusperiä siinä. Siis mulla oli liikaa vapaa-aikaa ja mä halusin käyttää sitä jotenkin, niin sitten mä päädyin höpöttämään gibberishia kameralle yksin kotona, joten se kertoo ehkä jotain siitä, että mulla on vähän kuiva elämä tai jotain. Niinpä. Miksi et sä ole vaikka American Idolsissa tai jossain talent-ohjelmassa, koska sä varmasti pärjäsit siellä. Siis Hollywood-tähdet, niin kuin mä äsken sanoin, jakanut tätä videota ja yli 8 miljoonaa kahdessa viikossa. Niin mä veikkaan, että sä oot ihan oikeasta kohta jossain jenkkitalkshowssa. Joo, en kyllä sit tiedä. On meillä kyllä noita tarjouksia tullut, mutta se on tietysti siitä, että me katsotaan ne päällimmäiset. Me odotetaan vielä vähän aikaa, että tulee joku aivan ultimaalinen ja sitten me niinku katsotaan siitä sit semmoinen kiva. Mutta siis ihan nöyrällä meiningillä mennään ja sitten katsotaan mikä sitten osuu parhaiten. Se mikä on hassua, että sä osaat puhua myös tämmöistä pseudosuomea. Eli siis meillä on esimerkiksi tällä hetkellä tämä näkyy myös ulkomailla katsomon kautta. Sulla on paljon faneja ulkomailla, jotka siis katsoo tätä ja niille tämä kuulostaa ihan käsittämättömältä molotukselta, mutta voisitko vähän niin kuin puhua sitä, miltä Suomi kuulostaa ulkomaalaisen silmin tai korvin? Siis se on keimatuloa kavatuksella, metin sun katerumaa. Se on sitä ollut, metin kosan tuolla. Tämä on ihan mielettömän hyvä kuulosta. Tämä on pakko tulla jostain musikaalisuudesta tai jostain sellaisesta, vai onko teidän perheessä tällaista taitoa? On. Siis me ollaan ihan siis neroja. Ollaan neroja. meillä on ollut koko perhe aina semmoinen tosi musikaalinen ja meillä on annettu se musikaalinen kasvatus. Koska sinut lähti sitten seuraava video, missä sä parodioit erilaisia musiikkityylejä. Voisitko vähän laulaa meille ihan hetken tässä? Stage is yours. Thanks. Laulat sä oikeasti siis jotain vai mitä sä teet? Kävelin mä nyt tänne. Well, there is something going down, like the storm in the sky. Oh, I ain't gonna be played by your behavior. How can I trust someone who's lying to me? So bow out, go, and I say bow out and leave. Yeah, take your stuff and go, 'cause you're not for me. Aivan uskomaton lahjakkuus. Kiitoksia, että tulit ensimmäisenä meidän talkshowhun. Sä pääsit vielä pitkälle.